Arvoisa rehtori, hyvät kuulijat. Olen Jaana Viljaranta, oppimisen motivaatiotutkimuksen professori. Koulunkäyntiin, opiskeluun ja uuden oppimiseen liittyvä motivaatio on aihe, josta meillä kaikilla on varmasti jonkinlaista käytännön kokemusta. Monilla meistä on kiinnostuksen kohteita, joiden parissa voimme huomaamatta viettää aikaa tuntikausia uusiin asioihin perehtyen ja uutta opetellen, ollen siis motivoituneita. Toisaalta itse kukin varmasti kykenee palauttamaan mieleensä jonkun tilanteen, jossa uuden asian opiskelu on ollut lähinnä pakkopullaa, ja monelle koululaisen vanhemmalle ei ole motii, on varmasti tuttu tokaisu. Viime vuosina suomalaisten lasten ja nuorten kouluhyvinvointi, kouluviihtyvyys ja kouluun liittyvä motivaatio ovat usein esiintyneet julkisessa keskustelussa. Erityisesti motivaation lasku on puhututtanut niin vanhempien, opettajien kuin mediankin keskuudessa. Jotta keskustelu oppimiseen liittyvästä motivaatiosta olisi hedelmällistä, on tärkeää ymmärtää, mistä oikeastaan puhumme, kun puhumme motivaatiosta. Motivaation liittyvät ilmiöt ovat moninaisia, ja motivaatiota käsitteleviä teorioita onkin useita. Haasteensa tutkimusalalle ja tutkitun tiedon soveltajalle tuo se, että vaikka erilaiset teoreettiset näkökulmat kuvaavat pitkälti samoja asioita, käytetyt termit poikkeavat monesti toisistaan. Monenlaisista teorioista ja määritelmistä huolimatta voidaan hieman yksinkertaistaen todeta, että motivaatio on prosessi, joka ohjaa ja energisoi yksilön toimintaa. Motivaatiolla voidaan siis viitata tekijöihin, jotka saavat yksilön toimimaan tietyllä tavalla, sekä asioihin, joita yksilö toiminnallaan tavoittelee. Motivaation merkitystä oppimiselle on tutkittu jo vuosikymmeniä, ja kiinnostus tätä tutkimusalaa kohtaan on vain lisääntynyt. Kiinnostuksen taustalla on useita tekijöitä. Kenties yksi tärkeimmistä on ymmärrys siitä, että erilaiset kognitiiviset tekijät, kuten vaikkapa yksilön oppimiseen liittyvät valmiudet tai kykytaso, eivät yksin riitä selittämään oppimisen monimutkaisia prosesseja ja yksilöiden välisiä eroja oppimisessa ja oppimis- ja koulutuspoluissa. Tutkijoiden keskuudessa onkin jo pitkään vallinnut ymmärrys siitä, että kognitiivisten tekijöiden ohella muutkin yksilölliset tekijät ohjaavat oppimista, ja motivaatio on kenties yksi tärkeimmistä tällaisista tekijöistä. Jokainen meistä kohtaa joka päivä erilaisia oppimistilanteita, ja näihin oppimistilanteisiin suhtaudutaan hyvin eri tavoin. Joku meistä on hyvin innokas uusien ja haastavienkin tilanteiden edessä, kun taas toinen suhtautuu näihin tilanteisiin epäröiden ja epäonnistumista peläten, ehkä jopa helposti lannistuen. Tämän kaiken taustalla vaikuttavat monenlaiset motivaatioon liittyvät tekijät, ja motivaation merkitystä oppimiselle voidaankin tarkastella eräänlaisena kasautuvien tapahtumakulkujen sarjan. Voidaan ajatella, että kun vaikkapa pieni koululainen kohtaa uuden oppimistilanteen, tilanne herättää erilaisia tunteita, kuten iloa, intoa tai jännitystä. Nämä tunteet ja tapa, jolla koululainen edessä olevaa oppimistilannetta ennakoi, pohjautuvat hänen aiempiin kokemuksiinsa vastaavista oppimistilanteista, niissä pärjäämisestä ja niiden pohjalta muodostuneista omia kykyjä koskevista käsityksistä ja mahdollisuuksista pärjätä tällaisissa tehtävissä. Nämä tunteet herättävät koululaisessa kiinnostusta tai kiinnostuksen puutetta tulevaa tehtävää kohtaan. Ja kaikki nämä tunteet ja kiinnostukset vaikuttavat siihen, miten kyseisessä oppimistilanteessa toimitaan. Esimerkiksi, jos oppilas on aiemmin pärjännyt vastaavassa tehtävässä hyvin, hänen on helpompi kiinnostua uusista vastaavista tehtävistä. Kun oppilas on kiinnostunut tehtävästä ja uskoo mahdollisuuksiinsa oppia ja pärjätä siinä, hän tyypillisesti myös keskittyy tehtävään ja ponnistelee sen ratkaisemiseksi mahdollisten hankaluuksienkin edessä. Toisaalta oppilas, joka ei usko mahdollisuuksiinsa pärjätä tehtävässä, ei todennäköisimmin ole tehtävästä kiinnostunut, vaan pikemminkin pyrkii ehkä välttelemään tehtävää tai keksii jo ennakolta erilaisia syitä mahdolliselle epäonnistumiselle. On tietenkin todennäköistä, että tehtävän keskittyminen tuottaa paremman lopputuloksen kuin tehtävän välttely. Kun oppilas sitten saa palautetta suoriutumisestaan, oli kyse sitten onnistumisesta tai epäonnistumisesta,
tämä palaute tulkitaan, ja myönteinen palaute usein vahvistaa myönteisiä käsityksiä itsestä ja omista kyvyistä, kun taas kielteinen palaute voi heikentää näitä käsityksiä. Seuraavalla kerralla vastaavissa oppimistilanteissa nämä aiemmat kokemukset ja niistä saatu palaute voivat ohjata tilanteessa viriäviä ennakoivia tunteita ja tapaa, jolla tehtävää lähestytään. Edellä kuvailemani tapahtumaketju, joka monesti voi olla melko tiedostamatonkin, tuo esiin monia tärkeitä seikkoja oppimisen motivaatiotutkimuksen kannalta. Ensinnäkin motivaatiossa voidaan ajatella olevan sekä kognitiivisia eli tiedollisia ulottuvuuksia, kuten esimerkiksi käsitykset omasta osaamisesta, että emotionaalisia, tunnepitoisia ulottuvuuksia, kuten oppimistilanteessa heräävät tunteet ja kiinnostukset. Toiseksi motivaatiota voidaan tarkastella sekä yksilön omana ominaisuutena että tietyssä tilanteessa syntyvänä lyhytkestoisempana tilana. Käytännössä motivaatio viriääkin aina oppijan yksilöllisten ominaisuuksien ja ympäristön keskinäisessä vuorovaikutuksessa. Kolmanneksi, vaikka motivaatiosta toisinaan puhutaan jonkinlaisena tahdonvoiman ylläpitämänä tilana, jota joko on tai ei ole, niin kyse on pikemminkin varsin monimutkaisesta ja monitahoisesta prosessista yksilön toiminnan taustalla. Yksi oppimisen motivaatiotutkimuksen tulevaisuuden haasteista on se, että vaikka edellä esitetty motivaation prosesseihin liittyvä tapahtumaketju sopiikin monen eri motivaatioteorian tapaan lähestyä ja ymmärtää motivaation ja oppimisen välinen suhde, on ymmärryksemme näistä prosesseista vielä varsin vajavaista. Vaikka edellä esitetyn perusteella esimerkiksi kiinnostus opittavaa asiaa kohtaan sekä usko omiin kykyihin pärjätä tehtävissä johtavat parempaan oppimiseen, ovat empiiriset havainnot tästä olleet jossain määrin epäjohdonmukaisia. Omassa tutkimuksessani olen yhdessä kollegoideni kanssa havainnut, että jo esiopetuksessa olevien lasten kiinnostus matematiikkaa kohtaan ennustaa parempia matematiikan taitoja. Toisaalta samassa tutkimuksessa havaittiin, että yhteys toimii myös toisinpäin. Parempi osaaminen matematiikassa ennusti suurempaa kiinnostusta matematiikkaa kohtaan myöhemmin. Osa niin suomalaisista kuin kansainvälisistäkin tutkimuksista onkin havainnut, että nimenomaan kiinnostus ja käsitykset omista kyvyistä ennakoivat myöhempiä taitoja. Osa puolestaan on havainnut pikemminkin taitojen ennakoivan myöhempää motivaatiota. Usein on esitetty, että loppujen lopuksi motivaatio ja taidot kulkevat käsi kädessä toisiaan vastavuoroisesti ennustaen, mutta tässä riittää vielä tutkittavaa. Oppimiseen liittyvän motivaation ajatellaan siis rakentuvan kehämäisesti niin, että se lähtee yksittäisistä oppimistilanteista ja yleistyy suoriutumisesta saadun palautteen ja kokemusten perusteella yleisemmäksi koulunkäyntiä ja uuden oppimista koskevaksi motivaatioksi. Emme kuitenkaan tällä hetkellä vielä kovin hyvin ymmärrä siitä, kuinka tällainen tilannekohtainen motivaatio ja näissä yksittäisissä tilanteissa tapahtuvat onnistumiset ja epäonnistumiset ovat keskinäisessä suhteessa, ja miten nämä yksittäiset tilanteet toistuessaan ja kertautuessaan vaikuttavat motivaation kehitykseen ja sitä kautta motivaation ja oppimisen väliseen suhteeseen pitkällä aikavälillä, esimerkiksi useiden kouluvuosien yli. Tämän alueen tutkimus on herättänyt kasvavaa kiinnostusta viime vuosien aikana. Kuitenkin, vaikka tutkittavaa ja selvitettävää on vielä paljon, jo nyt tutkijat ovat yksimielisiä siitä, että motivaatio on monilla tavoilla suotuisaa oppimisen kannalta. Motivaatio tukee innostunutta ja sinnikästä toimintatapaa myös silloin, kun oppimisessa tulee vaikeuksia, minkä lisäksi motivaation on havaittu tukevan monin tavoin myös hyvinvointia. Motivaatio suuntaa myös erilaisia opiskeluun liittyviä valintoja. Usein on esitetty, että koulutaivaltaan aloittavilla lapsilla motivaatio, erityisesti edelläkin kuvailut kiinnostus ja käsitykset omista kyvyistä, olisivat tyypillisesti korkealla ja kouluvuosien myötä motivaatio alkaisi laskea tasaantuakseen tai jopa kääntyäkseen uudelleen nousuun peruskoulun loppupuolella. On kuitenkin tärkeää muistaa, että keskiarvotasolla tarkastellut kehityskulut eivät juuri kerro siitä, kuinka olemme kaikki eri tavoin motivoituneita oppijoita. Kun olemme kollegoidemme kanssa tarkastelleet eri-ikäisten koululaisten motivaatiota henkilökeskeisestä näkökulmasta, olemme olleet kiinnostuneita erilaisista alaryhmistä, joita koululaisista voidaan muodostaa heidän motivaationsa perusteella. Olemme havainneet, että jo ensimmäistä luokkaa käyvät koululaiset muodostavat useita erilaisia alaryhmiä sen perusteella, miten kiinnostuneita he ovat matematiikasta ja lukemisesta, ja kuinka hyviksi he kokevat taitonsa näissä asioissa.
tutkimuksessamme havaitsimme, että suuri osa lapsista oli kiinnostunut sekä matematiikasta että lukemisesta, ja he myös kokivat taitonsa hyväksi molemmissa aihealueissa. Toisaalta löytyi kaksi alaryhmää, joissa toisessa lapset olivat kiinnostuneita matematiikasta ja kokivat matematiikan taitonsa hyviksi, mutta lukemista kohtaan kiinnostus ja usko omiin kykyihin oli vähäistä. Ja toisessa taas päinvastoin, eli lapset olivat motivoituneita lukemiseen, mutta eivät matematiikkaan. Neljänteen alaryhmään kuuluneet lapset eivät olleet motivoituneita kummastakaan aiheesta. Eli sekä matematiikkaa että lukemista koskeva kiinnostus ja käsitykset omista taidoista olivat matalat. Tunnistimme vielä myös viidennen alaryhmän, jossa lapset kokivat kyllä kykynsä hyviksi sekä matematiikassa että lukemisessa, mutta he eivät olleet erityisen kiinnostuneita kummastakaan aihealueesta. Vastaavanlaisia tuloksia on saatu myös useissa muissa tutkimuksissa, niin kotimaassa kuin kansainvälisestikin, ja eri-ikäisillä koululaisilla ja opiskelijoilla. Motivaatio ei ole kaikilla samanlaista, ja yksilölliset motivaatiopolut alkavat muodostua jo hyvin varhain koulutaipaleen alussa. Oppimisen motivaatiotutkimuksen tärkeä tavoite tulevaisuudessa onkin löytää keinoja, joilla voidaan tukea motivaatioltaan erilaisia oppijoita. Aiemman tutkimuksen perusteella toki tiedämme jo paljon siitä, millaiset tekijät motivaation kehitykseen vaikuttavat ja miten motivaation voidaan vaikuttaa ja sitä voidaan tukea. Jo aiemmin motivaation prosessiluonteisuutta avatessani toin esiin oppimiskokemusten ja niistä saatavan palautteen merkityksen. Kun yksilö saa toistuvasti palautetta omasta suoriutumisestaan, muotoutuu hänelle ajan myötä käsityksiä omista kyvyistään ja mahdollisuuksistaan pärjätä vastaavissa tilanteissa. Ja myönteisten kokemusten myötä vastaavat tilanteet tuntuvat myöhemminkin todennäköisemmin mielekkäiltä. Tämä palaute voi olla hyvin konkreettista, kuten koearvosanat, tai hieman abstraktimpaa, kuten vaikkapa toveripiirin tai koululuokan yleinen osaamistaho, johon yksilö itseään vertaa. Tärkeitä lasten ja nuorten motivaatioon vaikuttavia tekijöitä ovat myös yksilölle tärkeiden aikuisten näkemykset ja toiminta. Tiedämme esimerkiksi, että vanhempien usko lapsen kykyihin luo pohjaa lapsen motivaatiolle. Paljon on tutkittu myös opettajien merkitystä ja tiedämme, että esimerkiksi opettajien opetuskäytänteillä ja opettajan ja oppilaiden välisellä vuorovaikutuksella on merkitystä oppilaiden motivaation kannalta. Esimerkiksi myönteinen ilmapiiri koululuokassa sekä opettajan sensitiivisyys oppilaiden tarpeita kohtaan ovat tärkeitä tekijöitä oppilaiden motivaation kannalta. Erityisen tärkeää oppimisesta kiinnostumisen ja innostumisen kannalta vaikuttaisi olevan se, että oppilaat pystyvät vaikuttamaan omaan opiskeluunsa ja oppimiseen sekä voivat kokea pätevyyden ja onnistumisen tunteita. Tämän lisäksi vaikuttaisi olevan tärkeää, että opetuksessa kiinnitetään erityistä huomiota nimenomaan oppimiseen ja ymmärtämiseen, menestymisen ja suoritusten vertailun sijaan. Oppimisen motivaatiotutkimuksen kannalta on tärkeää ymmärtää, että oppiminen ei ole vain yksilön sisäinen kognitiivinen ja motivationaalinen tapahtuma. Oppiminen on syytä nähdä yksilön ja ympäristön välisenä vuorovaikutustapahtumana, jossa ovat läsnä niin yksilön omat piirteet kuin erilaiset sosiaaliset ja tilannesidonnaisetkin tekijät. Tällä hetkellä emme vielä kovin hyvin ymmärrä esimerkiksi yksilön temperamentin, eli yksilöllisten toimintatapojen ja taipumusten merkitystä oppimistilanteissa. Ja parhaillaan käynnissä oleva Suomen Akatemian rahoittama tutkimukseni keskittyykin siihen, millä tavoin opettajat voivat vuorovaikutuksellaan tukea temperamentiltaan erilaisten lasten oppimista ja motivaatiota. Toisaalta emme myöskään vielä tiedä kovin paljon siitä, millaiset oppimateriaalit tai työskentelytavat tukisivat parhaalla tavalla erilaisten oppijoiden motivaatiota. Olennaiseksi kysymykseksi oppimisen motivaatiotutkimuksessa nouseekin se, kuinka voimme löytää parhaita mahdollisia keinoja tukea erilaisten oppijoiden motivaatiota erilaisissa oppimistilanteissa. Palaan lopuksi luentoni alussa esiin nostamaani huoleen suomalaisten lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja motivaation laskusta. Tutkimustulokset motivaation laskusta ovat olleet osin ristiriitaisia. Erityisesti kansainvälisissä vertailuissa on havaittu suomalaisten nuorten kouluviihtyvyyden olevan verrattain matalaa. Toisaalta taas on esitetty myös tuloksia, joiden mukaan peruskoululaisten kouluviihtyminen olisi jopa parantunut. Tutkimustulosten vertailua hankaloittaa kuitenkin se, että eri tutkimuksissa on käytetty erilaisia lähestymistapoja ja mittareita hyvinvoinnin ja motivaation tutkimisessa. Systemaattista motivaation mahdollisten muutostrendien tarkastelua on tehty hyvin vähän,
mutta toistaiseksi ei ole esitetty selkeää näyttöä siitä, että koululaisten koulumotivaatio olisi selkeästi laskemassa. Aiemmin mainitsemieni henkilökeskeistä lähestymistapaa hyödyntävien tutkimusten tulokset ovatkin rohkaisevia siinä mielessä, että suuri osa lapsista ja nuorista vaikuttaisi olevan ainakin jossain määrin tai joihinkin kouluaineisiin motivoituneita. Jatkossa olisikin tärkeää tarkastella motivaation mahdollisia muutoksia systemaattisesti eri-ikäisten lasten ja nuorten kohdalla, jotta voisimme paremmin ymmärtää, mitä motivaatiolle todella on tapahtumassa. On myös syytä muistaa, että suurten massojen ja keskiarvojen takana on aina yksilöitä, erilaisia oppijoita. Jokainen koululainen, opiskelija ja oppija on erilainen ja kohtaa oppimistilanteet omista yksilöllisistä lähtökohdistaan käsin, omine haasteineen ja vahvuuksineen. Oppimisen motivaatiotutkimuksen tehtävä on lisätä ymmärrystä siitä, millä keinoilla voimme parhaiten tukea erilaisia oppijoita niin, että jokaisella olisi mahdollisuus saavuttaa onnistumisen kokemuksia ja oppimisen iloa. Tämä on myös minun tavoitteeni tulevassa työssäni. Kiitos.